tästä se uusi päivä alkaa. Nyt lähdettiin Husholilta, Langenvestingiltä, kohti ensimmäistä työpäivää. Paikkana meillä on Pastry Yard, minne Henna nyt rohkeana lähtee katsastaa paikkaa. Katsotaan, miten meidän päivän käy. No niin, näin sitä on päivä sitten aloitettu. Henna jäi tuonne töihin. Ja minä lähden tästä nyt sitten katselemaan kaupunkia, että mitä täältä nyt sitten mahtaisi löytyä. Nyt olen itse täällä opiskelemassa Sytravestissä aikuisopiskelijoiden kanssa. Ja kouluaika on alkanut kello 18, kestää kello 22, että kyllä tässä niin kuin meikäläisellekin työpäivälle mittaa tulee. Ja täällä on iltaopiskelijoita tekemässä viinereitä. Ja kello 22 pitäisi olla kaikki työt valmiina. Täällä aikuiset opiskelee 10 iltaa ja kurssi maksaa 650 € ja kestää 6-10. Jos katsotte täällä ympärillä, mitä täällä näkyy. Täällä näkyy vaan koneita. Ja jos kurkistetaan työvälinekaappiin, siinä on kaikki, mitä tätä koulun keittiöstä ei löytyy. Eli kaikilla opiskelijoilla on tuollainen työkalupakki mukana, jossa on oma työvälineet. Eilinen päivä on nyt saatu päätökseen ja uusi päivä koittaa täällä työn merkeissä. Nyt on matkalla rautatieasemalla, josta junalla nokke haistiin kattoon Tolosen Hennaa. Mikä? Gleisiä. Niin? Mitä sulla tulee siihen? Sokeria, glukoosia tai glukoosisirappia, vettä, kondensoitua maitoa ja gelatiinimassa. Eli samanlaista mitä tehdään kotona? Niin, siis no, on tolle valtio-ohje. Mitä sä oot Henna tekemässä? Leipää. Häh? Leipää. Mikä leipä se on? Mä en tiedä, mikä varsinaista, mikä sun nimeä.
Onko tämä nyt niinku huomista päivää varten? Joo. Huomenta täältä Antwerpenista. Nyt on meikäläisen työpäivä sitten alkamassa ja tässä justiin kävelen Chocolate Worldin ovia kohti, että alkaa meikäläisen työpäivä sitten. Että katsotaan miten iltapäivällä on käynyt. Päivä täällä Chocolate Worldissa Hoboken'issa on ohi ja todella mahtava päivä. Uusia ideoita, ajatuksia, toimintatapoja, miten suklaata voi käsitellä. Luulin tietäväni suklaasta aika paljonkin, mutta täällä on vielä enemmän tietoa. Eli todella mahtava päivä. Kiitos Pramille Chocolate Worldin todella tietävästä ja ammattitaitoisesta opastuksista.